Ja ehkä jo arvelittekin, että onko se pienissä orkesteri tänään. Ei, kyseessä on illan yllätysesiintyjä numero 1, Vaskikvintetti Siity. Ja he soittavat teille vielä toisen kappaleen ja sen jälkeen saadaan tämä koko loistelijasorkesteri lavalle. Ja kvintetti jatkaa englantilaistunnelmissa Green Sleeves. No niin, kiitos. Siinä oli illan ensimmäinen yllätysesiintyjä. Seuraavaksi jatketaan Puhallin orkesterin musiikilla. Tässä on siis konservatorion Puhallin suuri A-Puhallin orkesteri. Ja Timo Forsströmin Linnanpuistomarssilla aloitamme. Tervetuloa. Kiitos, näin siis Timo Forstronin sävelin. Hän on säveltänyt paljon puolimusiikkia ja tämä on hänen ehkä suosituin marssinsa, ainakin 5 kertaa levytetty. Ja Timo Forstronin on myös viihdemusiikin säveltäjänä ansioitunut. Hän on voittanut 2 Seinäjoen tapomarkkinoiden sävellyskilpailun kappaleella Kuukylmä kuningatar ja Soittakaa lujempaa. Hilari Kylkilä on seuraavan kappaleen säveltäjä, Unknown Legend, eli tuntematon legenda. Tämä on voittanut yleisöäänestyksen. Mikäs tämä kilpailu oli? Suomen Messingillä sävellyskilpailun yleisövoittaja vuonna 2005. Eli tää on tämmöistä jylhää sankarimusiikkia ja tämän tyyppisiä sävellysävellyt aikaisemmin. Hän on voittanut kaiken kaikkiaan 6 sävellyskilpailua. Ja tästä kappaleesta ei sen enempää. Eli tuntematon legenda ja Jari Hyli. kuolinorkesterin klassikko lyhyestä iästä huolimatta. Pilatus Mountain of the Regans, eli kertoo Pilatusvuoresta, johon muutti Lohinkärme asumaan legendan mukaan 1421. Tämä on Lusennen, siis Sveitsissä kaupungin nuorisokuolinorkesterin 50-vuotisjuhliin sävelletty teos, Steve Reinickan säveltäjä, ja sen kantaesitys on ollut vuonna 2002. Ja tämä legenda Pilatusvuodesta on silloin sinänsä mielenkiintoinen, mutta tässä kappaleessa mitä Lohinkärme tuntuu. Eli Steve Reinicka, Pilatus Mountain of the Regans.